Mul... Niin siinä laavikko. Mä tuun vähän myöhässä. Mega Bell, menkää mennään Bell. Mä flashasi itteni. Nice. Titte! Eiku ei, mä pidän tää. Menkää nyt vaan sisään, se on 1v4. Jos se piersää kaikki avikal, mä itken. Mä plänttään, mä plänttään. Ja mä katon se jotain. Mä menen tänne vitsi kirkkoon. Se varmaan mä seivaa saa se. Seivaa varmaan. No mut siellä pitäis olla jo kaksi. Mitäs sä tee? No niin, mä menin auki. Tää mikä nyt tää on sen onkaan. Niin. Mä flashan midi. Mennään vaan Belle. Mä katon midi. Midi syy. Hei, boostaa mut! Pepatin. Kyllä mä joku boosti. Smokin läpi suoraan kuule kikkeli osuma. Perus homo CC. Selä. Vittu takaa. Oh my god. Ai. Nice. Hyvä. Mitä vittu? Koffina yksi. Ole hyvä yritys. Noniin. Joo, kun sit tää on CT-mappi. Niin. Mäkin pelaan B-tä, mä pelaan B-tä. Okei, mä vähän vitu rushaa. Se peli kun muukin menossa. Mä pelaan B-tä. Okei, mä vaan ostan flashuja me alle. Yes. Have to save, boys. Ah. Kaikki. Okei, mä tuun. Mäkin menen selkään. Sait hyvä. Hyvä Juki. Mikä? Mä ostan flashy smoke. Joo, mä menen ainakin B. Joo. Mä menen. Okay. 4 B:lle, okei. Sitten beittää. B. What? Joo, mä oon muista päähän! Ai joo, voi vittu.
nää on ihan hulluja, nää vaan puskee suoraan smokin läpi vaan tulee. Pitua. No et se sampunu! No scope, no scope! Eko. Joo. Mä menen vaan Deaglella. Mä sit tiiä. Nyt te luulee, et kaikki on B-llä ja no niin, nyt te varmaan puskee kaikki. Keskenä kolme. Ne tulee B-llä. Tuo aina kaikki B. Ai. Joku A. Onkohan ne sit alla? Ei tiedä. Ei oo äpsis, ainakaan vielä. Oh. Mennään Mirree! So, mitä se on B? Aina varmaan tuli CT:stä. No mikä toi niiden taktiikka on? Yks flash ja kaks tulee puskista pesäreillä! Koita ne Monttiin. Isä Monttinen on opettanut CS pelaamaan. Jes, hyvä vitutettu. Mut rip. Voisin ai tuottaa niin jollekin. Full eco, okei, okay, let's go. Tiputappas tähän. Mä menen B:lle avikaan. No mä käytin kaikki mä rahat, mä menen A:lle, auki. Poja, anna auki. CS meta auki, tiedätkö vaan. Nice, hyvä. Mä holdan A:ta. Jep. Tulee varmaan B:lle. Ai B:lle, mä menen midi. Pommi B. Rotate varmaan A:lle. Ei oo ketään midi, siellä, ei kun tuli sieltä yks. Ei mitään väliä, jos pommi on B:lle. Okei joo. No sitten sieltä niin tulla, miksi jonne saatana. Saiko ne pommi? Joo, ne on niin, että smokin siihen ei osunut smokin läpi aavikka. No, 3v2, ihan helppo. Ei usko, että mitään muuta kuin vaan tuulas. Jää! Tuo näyttää mua vaan aavikka ja uspi, mut kyllä se siitä. Saatte tää. Se on 2v3. No niin, 1v3. 1v2. Aavikka sillä apseilla. Sieltä niin, sieltä niin. Just sieltä. Hyvä Dorgeman. Kuuntele ääntä. No niin, Melderi. Paljon mania mulla. Mä menen taas saa B:lle aavikon kanssa. No, tässä on uusi Meijereiden turnaus. Tulkaa kattoo. Hei Velderi, droppaa M! Come on, chop, chop. Ah, mitä, kiitos. Oliks vörtti? Ei näytä olevan B. Sisää. B:llä, B:llä heitä smokkia. Täällä on flash resist. Ne voi vaan beittää. Se on midis varmaan. Jee. Yeah. Hyvä.
Tää yritti tulla. Nice, good. Nice. Hyvä tietää. Noniin, mä en edes käyttä grannuja. Mä menen Belle, eikö en meekään. Mä menen midi. Kyllä me voidaan tehdä comeback. Okei. Hei Juki, tuuks uudestaan? Kuka ne midi? Anna yks midi, yks midi. Okei, kattokaa äpsi. Me takas, mä tuun. Oho, mihin toi meni? Ei ees pitäny hyppää. Tule Belle. Omanne Shinder, joo! Ei voi koskaan olla liian varmaa. Ehkä saveä. Oh, what the fuck. Mä vedän auton sniperilla, ihan hetki. Hehehe, vitsi jänne. Hitto, piti ostaa auton sniper, mut tuu joku vitsi avikka. Mitä vittu? Tästä me mulla mitään hyötyä. Mä tuun Belle, me emme pysty pelaata. Mäkin men Belle. Joo, menkähän 300 Belle. Onks siellä äijä? Ei vielä ainakaan näkyy. Ei tällä hetkellä. Ammu jos näkyy, nice, hyvä. Veikka et mene A. Ne menee A, mä jään tänne. Auki on metää. Okei, yksi yrittää. No voi vittu, kun siellä on avikkaa. Avikka tuli. Auki. Osui vähän. What the fuck? Mitä helvettiä? Mitä ettua? Suolaa. Mä kävin sen vaihettään naattia tänne panaan, niin voisit painua alle. Oho, 4B! Mitä sä oot suolan? Todennäköinen B. Ei pakos ne menee. En tiiä. Okei, mä menen. Ei ainakaan näy ketään, mutta en mä lukut kai. Mä katon midi, midis yks, ei tuu enää. Banani, 3. Banani, me banani. Taas se avikka jonne tulee sit sieltä. Okei, se on B. Vielä yksi on banaanissa, ei oo B vielä. Menkää joku alle. Se on niin vammaista. Mä menen alle, ne kuitenkin routeittaa alle. Siis mä oon tippun ihan sairaasti. Tässä on yksi ainakin. 85 yhteen banaanis. Pommi menee alle. GG. Mimi
Yes. Eli me nyt saada 7 putkea. No, voiks joku hei? Ei varmaan. Sit pitää mennä niin, mitä on. Mä menen Belle. Welderilla kaikki avikat ja tälle. Voi vittu. One apps. Tuleeko se C-test? Jos ne menee alle, niin virkaa. Oh my god. It's hack. Joo. Okei, kaikki report him. Aita, I'm a tank, little god. Mikä aim hack, ball hack, no. No ei tästä oo vittu mitä. Häkkerit tulevat. Ei meillä oo mitään chanssi. Ne menee B:lle ihmiset. Joo, vitsi tää famas on paska. Roskaa. Mennään, mitä? Häkkär vs entinen häkkäri. Noi vaan huutaa, et GG. No joo, Mirage! Yes, clutch case. No voi vittu, crashesko tää? No toi crashes. Mä just toi joinas mangoa ja sitten tulee inmi. Ai niin, mä sain clutch case. Ei in
Inferno! Oo, katso Suomi tietenkin. Kuka on Lapa? Sami. Ah. Niin Sami oikea kalu ihan kauheasti. Wow. Mun pitää mennä mainostaa. Eiku ei mulla puhelin. Vittu. Mun pitää mennä mainostaa meidän kanavaa viitosryhmää, mut kiekki. Kamerake. Yes. Oteks. Miks mä nostan niin paljon? Bunny jump to sink. Toi on ihan sua. Joo. Jees, boxer! Meal. Eks Kari tonne tota, joo. Ilman mitä kama. Hyvä Kari. Let's go. Mä menen jungle. Mä menen täältä tunnelin kautta. Ah, tunnelis yks, tunnelis yks.
Oi nyt Elderi. Mulla on paukku. Ihan paska tässä pelissä. Kyllä tää saadaan ihan jotta. I miss Deagles. Eiku miss? Hyi, toi on ihan vammanen. Se vitsi orange muna. Orange penis. Jaa. Hyvä banaani. Hyvä. Palat siis scoutilta ja vikalla scoutilta. Yks lovi siin kesken. Just siihen mä. Verpati hyvä meva. Se on sinne. Nice, hyvä. Tullut tähän. Kyllä. Joo. Mä me B. Eisi. No niin, pesari lähti. Mä haluu B:tä joskus. Jaas, mä oon kattu. Palas ees ketään? Oo. Mä vaan menen tänne, että pystyn poraan tosta läpi, jos siellä... Aa, mä kuolen tänne. Yks miinus 48. No mitä tää yks äkkää huolella? Riflon takana kolme. Hyvä vepa, mitä vi? Mä tuun miti. Ei vittu vit. Mari, ei haetu. Veeti patro. Okei, eko. Näisi, manga meni. Joku boostamus ninjaa. Veeti boostamus ninjaa sitten. Alright. Onks sun smoke? Voit heitä mua, heitä sko ne puskeen, heitä smoke niin ja... Jos sulla smoke. Jengen suolasta. Meni. Aave. Minä sama tee. Okei, ja top meni. Mulla on deagle ilman suojia. Let's go siteille vaan pusketa. Eko. Mitä on yksi eko pusku? Joo. Mennään kaikki rampit. Vois vaan eko. Dessa suojat kunnon eka lähtee. Mä menen vepaka belsi. Yks lovi. Noin. Fuck! Mä tuun konnust. Mä katon aata. What the? Siis vittu te hard carryt näin. Tää on ollut vähän sinne ramppiin, ne on aina fullsteet.
hyvällä vai huonolla? B. No, siis onks toi ikään kuin häkkeri? Näköjään, tää on A, mitä? Lähdetään alle 3 kohteessa ja rantiu. Ota sitä A. Hyvä. Se oli yksi, jota A. Midi 2. Vittu kun lataa. Nice, manga. Jungle 1. Siihen on tehty damage. Älä testa. Noob Virgin spot. Se on avikan täällä. Niin, no mäkin tarvitsen massii. Pitäisikö 4 aalta, niin mä menen B. Me prodittettiin näyttää niin hyvin. Ehkä UG. Joo UG, no A sai sen kaikki. Olis valit midi yks. No joo. Mites käy tuolla? Jälkää heittikö mölliä tos makia ramppiin, mä puskin. Mä taas B:lle. Ramppi tyyhi. Akata palasi. Okei, midi. Connector. Yksi avikka. Tai scoutti. Nää on midi. Granaattia. Tapoin yhden. Yksi on shorti. Mä menen top midi jälkeen. Connector pommi. Info. Siellä connectorissa on kans avikka. Joo, siis toi kärryy niin pahasti toi vitsi. Jungle A sait. Miks koi? Niin aina ku hard kärry. Ei kerke. Se on heittää. Ai eko. Mulla on 3 killia, 8 kuolemaa, 0 assisti. Yksi connector.
se Juuso Vitavik? Juuso Avika. No vittu, mä tiesin se. Mä tiesin se. Aina sieltä tullaan. Tu menee moti. Niidi pommi. Konnu. Jos mä D-rankkään, mä en mä tiedä. Okei, jaksaaks vielä enää kynäri? Mä tein toinen päivä. Mä vaihdan sitä riimin nimeä. Ai moi, santut. Eiks me meekin paskasti? Se kun ta CS on niitä raihardia, ei kerkeis kato chattiin. Pistä black bar. Taas haitti. Toinen piilo sille baavissa. Ei voi hänen erest. Onko heitä mulle pesää? Okei, mä sain avika, muuten mitään muut. Mä käyn kattoo midistä, kuole heti. Kevät. Ehehe! Hei, oo tulos sielt B:ltä! Eikö siis midistä? Siin mullekin kelpais. Kun katsoo B:tä. Boom. Palaa tyy. Huono peli! Hyvä mango. Kuka sieltä raihardaa niin paljon kun... Okei, se vaan tulee, se vaan tulee. Hyvä! Kiitos! What the? Midis on joku. Metataktiikka. Midi 85. Oh shit, no jo. Hei pojat, alla ne on jo siellä jungles. Inna jungle for fan. Mä annan boostin vapaasti. Yksi jungle. Okei, hyvä. Konnektori. What? No ei si. Pitu molo. Nää vaan nussi joku Japen kautta, niin vähän hankala tehdä mitään. Oho! Mä vahingossa ostin barettot. Täällä on valoa. No mitä ruumiin osa? Katrampi, pommirampi. Paapu siellä. Tuo bareita vaan niinku kuolee. Tupla bareita tähän garbageen. No ei nää tupla munat tee damagee. Kaks noobissa. Päivästä viikko. Fuck!
Saatana. What? Mistä toi on? Siinä oli niinku joku äijä tuli sieltä smokeista suoraan mua päin. Yksi tehty. Toi helvetti. Aikmoinen promolähetys. Vika muuni. No niin, mä meen midi, mä oon mun umpil se avikkapojan sieltä. Mulla on 5. Midi 3. Se on huono. Konnu. Vastali konnu puhuttu. Yks konnektorin banaani. Edari! Muu safari mistä on parempi. Koska rampi. Saadaan 6-5. Vai 10. Vielä viisi, jotka näkyy yhtä. Jäi. Yks midi. Midi, lovi. Lovi. Varmaan minus 7. Yks konekone, ammo siitä. Yes! Pusketaan B:llä niinku Zuspankaa. Joo. Let's go, motherfuck. Hyvä, kuva tulee 2 kohtia jäljellä. Tuku kuva tulee 2. Se on surullista. Tää on. Oh shit, sorry. Marketissa joku. Let's go. Easy. Eka hedu. Apsi plääni sitten. Oi. Ka mistä ne tulee herra, omakki ampuu. Marketissa. Kaupalla yksi. Oi vittu, banaani, mistä sinä seikkaa? Oi vittu, banaani kyllä. Sillä ei aikaa, niin mun menee moti. Tää on sillä, eikä? Pommi tihenee 10 sekunnit. Eli on sillä aika. B:lle taas mä oon ets. No mä voin vaan vidi scoutilla. GG.
Tää Tiger on hikinen, vaikka se on pelannut 10 vuotta. Kovana ne. Eikä vaan päälle. Perkele. Miks aina pitää läimästä tota sitä? Rip. We're gonna slap that ass. Let's go. Minä slapäkää ne. Boom, headari. Pommeki. Siellä on vielä kolmas jäävä kämppä ja apu haulikolla. No niin, comeback tulee. Ei me oikeesti tuli. Mac 10. Tää on ihan easy. Kiitos. Iso pieni muna. Palatsi. Mennä A vaan. Se on B. B. Se on niin meemi aina, kun joku menee tonne toiseen suuntaan ja sit... Etkö se osunut mun ekalla kerralla VT? Kyllä. Siinä sulle karma, isä bitch. Joo, mä voisin mennä revaan, mutta eikä pitää jotain. Revataan se, revataan se. Lähti joku, let's go. Mennä taas suoraan. Ei vittu, siellä autolla ottaa penkillä. Niin toi beittää, mä lähden veneen. Virging spot! Hyvä, hyvä. Ei mulla edes paljon skinei. Ilmat smokeja tai valoja. Ei mulla oo paljon skinei. Kaikki aurinkoita pusketaan suoraan B:lle kuule. Ei mä kerenny En mä ostanu, antakaa aikaa! Heitä vaan smoke ja flashyä sinne suoraan. Fire bang, fire bang! Voi helvetti! Alle! Mä hittasin, mut ei headari sit toimi. Huono peli. Kikkako veet? Eiks mulla ookki paljon skinei? Jos mä D-rankkaan, mä menen pelaa Terraria. Selkää joku buutsou! Nice. Pikajunna. Vitus pinneri. No niin. Okei, jos mä D-rankkään, mä voin ihan se terror. Okei. Niin, miksi mä enkä sä pelat meidän kaa? Kick him. Mango, mitä tää? Kuka täällä ampuu? Oho! Ketä mä osui? Oh my! Mä olis puoletään tiimit pelata haulikkoa. Mä halusin assistin se, kehen mä osuin. Onks banaani veetin? Karma itse. Oh, vittu tyhmä. Karma itse a bitch. Mäkin lopetan tän jälkeen, mä pelaan Terraria. Hyvin vitu jänne.
Se fortti on ne. Hei, onks te Luka tääl? Hei, haluuks vähän... Mä luulin, et se ei tappa ekast. Hell no. Mä liivän. Mennään banaanin, banaanin, banaanin. Kaikki mennään banaanin. Okei, no niin, pojat. Kuka valmiin autos näyttäriin? Mä sanon, et Manga hankki mulle bännit. Mä vahingos ammuin. Mitä? Okei, joo. Tuu seuraa mua, Kari, mä lusketaan midin. Vitsi, kun kukaan mun kaveri on kone jo online. Sitä on fisu, mut sillä täyttis joku 500. Siis vitsi häkkäri poika oikeesti, siis toi... Pannu yks. Kyllä se on. Hei, onks tää meidän naapuri toi Juuso? Hei, toi Juuso on varmaan meidän viime naapuri. Se meidän kaveri. Mun vähän 5G boo boo gang gang ase. Oi oi, tää on niin huono, tää on yksi tappo. Jos te tälle hävittää, niin se onko instakikkiä tiimistä. No niin, flikka taivaas ja sit sä saat tapo. Flash flikki taivaas. Tää on yksi tappo, jos tän kuljettaa, niin se onko instakikkiä. Siellä se menee! Oi oi oi! Täällä on lovi! Täällä on lovi! Älä ammu sitä lähtöä! Älä ammu sitä lähtöä! Toxic. Niin, kaks bottia, no niin, ei pois, pois, kaikki käskytty nyt. Me voidaan voittaa tää, niin on kaks bottia. Tai me voidaan voittaa tää. Kaikki puskee tappankii! Ei, me voidaan trollaa, nyt me voitetaan tää. No ei, mä sain sen, Avika. Tehän on täällä. Joo, tehän on. Hyvä! Missä on? No niin, Manga, vitsi pilleri perse. Lähtee. Manga! Se on bot perunamuusi, mies! Hyvä. Jos sä hävit tän, niin... Sä oot bot Manga. No mä lähden GG, moikka. Tipuiks mä? Mä tipuin! Tipuiks mä? En mä tiedä, tipuiks mä vielä. Oo, mä en tippunu! Tipuiks mä? Mälli tippuu. Okei, nyt pitää vähän vaihtaa tota... Ei, mä varmaan vaan lopetan striimi, GG, moi.